kahun. Kahun. On, se on kuule semmonen metsämanni. Mä olin nyt tämän neljän biologisen kanssa, niin oltiin oltu kuitenkin kohtuumata vuotta ja ne oli oppinut tuntee mun ja mun tavat ja mä heidän ja sit kun siihen repästään niin kun, pieni ihminen, joka on aivan eri planeetalta, tottunut aivan erilaisiin, ei välttämättä ole minkään näköisiä sääntöjä, niin tuohan se semmoinen shokki niin kun sille perhedynamiikalle. Että totta kai se on sille lapselle shokki, enää tai hän yhtäkkiä repästää vanhempi. Ja heitetään jonkin ihan uuteen perheeseen, niin. Mutta kyllä se siltä aina lähtee niin kun loksahtelee ne palaset. Tietenkin vähän harveni se tekemistä oleminen, koska toinen helppi. No en mä tiedä, kyllä sä oot koko ajan niin menossa, että se on vähän kuin Elviksen kanssa tekin streffejä, suorittaa saada kiinni.